aika. Ei ihme, sun suonessa virtaa tappuvan määrä myrkkyä. Sulla on sinä edessä pistooli ja 6 patruunaa. Ihmettelet varmaan miksi. Sä et ole täällä yksi. Täällä on 6 muuta. Ja sun tehtävänä on tappaa mun. Että sä saat vastamyrkkyä ja sitä vastamyrkkyä on vaan yhden. Käsis. Jotta tää ei olisi aivan liian vaikeeta, niin pelikentällä on pidetty muitakin aseita. Ja muita mun pikku kivoja yllätyksiä. Moja kipejät. Tonne matka! Mikä vittu sinä olet?